Mitä sä teet täällä? Mun... Joo, mä tiedän kuka sä oot. Mitä sä teet täällä? Mun pitää löytää. Joo, no se ei löydy täältä. Täällä me grindataan. Käydään Tammisaaressa, Järvenpäässä, Mikkelissä. Mut sillä ei ole mitään merkitystä sulle, ei. Tiedätkö miksi? Koska me ollaan Veikkausliigassa. Miks sä toit tänne, Dan? Mikä paikka tää on? Tää on ykkönen. Täällä mä vietin monta vuotta. Sä lupasit, ettei me nousta enää! Sä lupasit! Sä lupasit! Rauhoitu, pysy täällä, ei mitään hätä. Sä lupasit! Hei, sori tosta. Ei se mitään.